Remo täällä ja vuorossa siis 6-7 kesä giveaway, jossa 93 kokonaisuus, vuoden joukkue Mark Edward Vlasic. Eli 6-7 tässä enää, kaksi vikaa jäljellä, kyllä se huomaa. Niin kesä on lopussaan tässä pikkuhiljaa, kuin sitten myös kiinnostus NHL 16, mutta siksi, koska nämä vikat kaksi pelaajaa on näin kovia kokonaisuuksia, niin niilläkin on sitä viimeistä myyntiä aika kivasti jäljellä. Toivottavasti säännöt on kaikille tutut viimeisiltä viikoilta, niin sitten voidaan lähteä tästä suoraan asiaan kohta, kun mulla on tuo Totunen Niederreiterin linkki tuossa valmiina ja sieltä kommenttihakukone kohta esillä, että voidaan arpoa se Niederreiter. Ja myöskään niitä sääntöjä nyt ei tarvitse niin laajasti kerrata, koska loppujen lopuksi ei niin paljon uusia tyyppejä tule näihin giveawayihin aina edellisiltä viikolta. Se menee pikemminkin silleen, että vaan tyyppejä katoaa edellisiltä viikolta. Sitten kun tulee tänne kommentoimaan ne, jotka jaksaa yhä kommentoida. Eli vain siis yksi kommentti ja siinä kommentissa pitää olla se PSN. Jos laitatte muita kommentteja, missä on PSN, niin sitten että voi voittaa. Mutta olla se PS Plussa siellä myös. Siinä on oikeastaan säännöt pähkinänkuoressa. Joten tämmöistä kommenttia taas. No, nyt mä en latannut noita kaikkia vielä tossa. Jotenka otetaan tästä näin, ladataan kommentit. 300 täsmälleen niitä tuli. Eli yhä vaan suuremmat mahdollisuudet voittaa. Ja siinä se näyttää olevan valmiina. Vielä tässä kun muistan sanoa, niin Vlasicin viimeisin myynti on 180 tonnia tällä hetkellä, että siltä pohjalta. Jotenka tämän Totun Niederreiterin kuitenkin, joka viimeisin myynti on tällä hetkellä 155 tonnia, kun tästä näin PS4:lta, kun olen valmis katsomaan, että onko voittajalla PS Plussaa, tai voittajalla plus varavoittaja, että kyllä te tiedätte, mitä tää menee. Jotenka on aika selvittää Totun Niederreiterin voittaja. Ja tällä viikolla se on sellainen henkilö kuin Synteri. Synterillä on PS Plussa sekä vain yksi kommentti täällä, eikö niin? On, vain yksi kommentti. Sitten vielä pitää katsoa tää vielä tämä Santtu Syvänen, että onko täällä enemmän kuin yksi. Ja vastaus on, että tää ei ole. Jotenka siinä on voittaja. Laittaa mulle viestiä mahdollisimman nopeasti. Kai laitto viestiä jo edellisillä viikoilla, että voi sitten miettiä sen pohjalta, että varmaan tietää, miten hommat menee. Kun tässä vielä kaksi nimenomaan varavoittajaa ihan vaan sit varalta, että Syväri ei ole paikalla. Eiku siis Synteri PSN käyttäjä. Siinä on tommonen kuin Arden 00. Hänellä on PS Plussa vain yksi kommentti ja myös tässä vain yksi kommentti täällä, joten siinä on ykkösvaravoittaja sitten. Ja tässä vielä toinen, eli Velmu 05. Hän on myöskin jopa mun kavereissa, oho. Kakkosvaravoittaja siinä siis. Totenkaan semmoista sitten tältä erää. Voidaan tuo sulkea tuosta pois ja sitten miettiä sitä, että tässä vaiheessa mä tein tämän videon nopeasti kyllä vain, koska tää nyt on tämmönen, mikä oli vaan tehtävä. Sen myötä, että halus pitää nämä giveawayt kunnossa ja tehdä ne loppuun saakka ne 7 lopulta. Ja tässä on nyt tuo NH17 beta tullut, mä en oo itse asiassa vielä edes avannut sitä tässä vaiheessa, kun mä nauhoitan tätä videota. Jotenka siitä sitten videota myöhemmin, ja varmaan aika moni on mennyt sitä nyt tässä pelailemaan sitten, ja sitä pelaillaan siellä, mutta jos vain voittaja ehtii millään pikaisesti hyväksymään tämän 16 sitten, että laittamaan viestiä ja sitten vielä hyväksymään tämän Niederreiterin, niin jossain vaiheessa seuraavien toivottavasti 3 päivän aikana, niin se olisi ihan jees. Mutta muuten niin, tää oli tässä tältä erää, ja petasta sitten videota. Mutta muuten se oli sitten siinä. Loppas. Ja näin Movember Lindholmin poisanto. Voittaja laittoi tämmöiset viestit. Ja tässä on kortti, mihin pitäisi pelaaja laittaa, jota laitetaan. Saapuneesta löytyy kaiken näköistä. Lindholm, Niederreiter, ei paljon muuta. Ja tästä näin. 92 500 viimeisin myynti. Lisätään tarjoukseen. Ja näin ollen se siitä taas jälleen kerran.